Tapojärvi on 70 vuotta vanha yritys. Se, että miksi me pystytään näin laajalla skaalalla toimimaan, juontaa varmaan sinne, milloin se kulttuuri on luotu. Teknologiaosasto koostuu meistä kunnossapitohenkilöstöstä ja hankintapuolen henkilöstöstä ja sitten on lisäksi vielä näitä moniosaajia, jotka tekee sitten kunnossapitotyötä että hankintaa ja toimivat tukihenkilöinä meille muulle organisaatiolle. Tapojärven teknologiaosasto on hyvin innovatiivinen ja yritetään käyttää kaikkia mahdollisia uusia teknologioita ja olemme mukana kehittämässä niitä esimerkiksi tällä hetkellä koneen näköjärjestelmiä. Mastermind-projekti on tämmöinen EU-rahoitteinen Horizon-hankkeen alahanke. Tapojärven rooli on siinä Mastermind-hankkeessa rusnauskoneen hankkiminen ja yhteistyössä Tampereen yliopiston kanssa ja espanjalaisen yliopiston Itä-Innovan kanssa suunnitella ja toteuttaa siihen tämmöinen retrofit-muutos, missä dieselmoottori korvataan sähkömoottoreilla ja akustoilla. Toinen työpaketti on sitten näitä autonomisia. Tässä vaiheessa puhutaan nyt autonomisesta navigoinnista. Samanaikainen paikannus- ja navigointijärjestelmä, että se piirtää semmoista 3D-karttaa siitä kaivoksesta ja sitten osaa tavallaan luoda ajoreitin ja paikannuksen sen pohjalta. Siellä ei tarvitse käytännössä ohjaamossa istua edes työvaiheessakaan ketään. Työvaihe voidaan suorittaa sitten etänä. Ja tätä myötä saadaan päästöjä alas ja turvallisuutta ylemmästä. Koneen kehityksen tarkoituksena tai yksi mitattavia mittareitakin on energiankulutus. Meille ei oikeastaan riitä siihen koneeseen pelkkä se, että vaihdetaan käyttövoima, vaan siinä pitää kokonaisenergiankulutus myös pienentyä. Yksi mikä on iso, niin tuuletus. Tuommoinen dieselmoottori syö melkoisen määrän ilmaa, niin se, että se saadaan vaihtoa sähköiseksi, niin voi tuoda pitemmän päälle myös säästöjä siitä. Tapojärveltä luonnistuu työlaji kuin työlaji. Me ollaan valmiita räätälöimään sitä omaa toimintaa sen tilaajan tarpeisiin, mihin urakkaan se tarvitsee sitä kalustoa. Ogni sito ha esigenze diverse e particolari e avere un reparto di manutenzione interno permette di rispondere in modo rapido e competente. Sviluppiamo nuove soluzioni e introduciamo innovazioni. Per esempio, ultimamente abbiamo adottato su alcuni macchinari dei moderni sistemi di diagnostica come l'analisi vibrazionale da remoto e l'analisi chimica dei lubrificanti che hanno migliorato l'efficienza e ridotto i fermi macchina. Le nostre macchine usano sistemi di gestione avanzati, controlli da remoto, automazione e in alcuni casi anche l'intelligenza artificiale. Tämä data, mitä me kerätään kunnossapiossa, niin sillähän seurataan kulutusta, seisonta-aikoja, käyttöprosenttia, konetunteja. Tällä lisätään työtehoa. Sitten samalla lisätään myös sitä turvallisuutta, koska siitä poistuisi niin sanotusti se hoppu. Eli ennakoivaa kunnossapitoa kun harrastetaan, niin sillä pyritään turvaamaan sitten se, että se kone on tuotannossa mahdollisimman pitkä. Eli läpimenoajat olisi lyhyitä. Ennakoiva huolto vaikuttaa minun työtehtäviin sillä tavalla, että se vähentää sitä montussa tehtävää korjaustyöskentelyä, että saadaan kalusto hallille huollettavaksi eikä tarvitse mennä sinne alueelle, missä on muutakin liikennettä, eli se lisää meidän omaa työturvallisuutta. Ja sen lisäksi nämä kaikki kunnostukset ja ennaltaehkäisevät korjaukset auttaa siihen, että ei tule sitten semmoisia yllätyksiä. Silloin kun itse toimin operaattorina, niin uusi kalusto näkyy sillä, että sitten kun tuli näitä uusia kaikkia järjestelmiä, millä näkee muut työkaverit, missä ne on, ja GPS-laitteet ja tämmöiset, niin se helpotti sitä omaa työskentelyä. Ja sitten se, että kun on parempi kalusto, millä toimitaan, niin se ergonomia on parempi ja se ei väsytäkään niin paljon. Se virkistää työntekoa. Tuotanto hyötyy sitä uudesta teknologiasta. Laitteet pysyvät tehokkaassa tuotantokäytössä ja siinä tuottavassa työssä. Ja teknologialla on iso rooli tällä alalla, että investointipainotteinen ja myöskin asiakkaat edellyttää modernia kalustoa ja pyritään jatkuvasti parantamaan omaa toimintaa ja kehittämään sitä eteenpäin.
Se, että meillä on tämmöinen itsenäinen ylläpito ja kunnossapito, kun me pystytään hallinnoimaan tätä toimintaa, niin henkilöstöä kuin laitteita, me voidaan kehittää sitä toimintaa, kun se on meidän oman toiminnan alla. Mikä on laatu ja mikä sen hinta on. Tämä verrataan käytännössä koko ajan.